kun kilpailuunkin lähdetään tällä meidän hyvällä porukalla, niin en mä tiedä, onko siellä nyt aivan ensimmäisenä, että isoin pytty lähdetään hakemaan. Että kyllä se on kuitenkin, siellä on niin paljon sitä fanijoukkoa ja faneja ja uusien ihmisten tapaamista, niin se on kyllä mun mielestä siistiä siinä mielessä, että toki lähdetään aina pyttyä hakemaan, mutta jos ei se tuu, niin harvemmin me ollaan ruvettu itkeä sen takia, että hyvinkin letkeellä tunnelmalla ollaan aina tuolla kilpailussa mukana, että viime vuotta verrattuna tähän vuoteen, niin jonkun verran homma muuttunut. Me pyritään rahoittamaan tää homma pääasiallisesti tällä fanituotteilla ja verkkokaupalla. Ja toki meillä on muutama hyvä sponsori siinä ja tuki mukana. Mutta muuten on lähdetty vähän niinku omille teille, voisi sanoa näin. Että perjantaina kun tultiin paikalle, niin oli vähän kurja keli, että vettä satoa ja muuta. Ei päästy oikein reenaamaan siinä. Ja ei mitään sitä, aika lailla suoraan lajitteluihin ja ahtopaineita ei oikeastaan huomannutkaan, kun oli niin märkä keli, että mitä ne on. Ja lauantaina kun mentiin kisaa ja muuta, oli huomattiin sitten, että ei ollut kuin 1,5 kiloa ahtopaineita, että oli melko laiska olone siinä. Ja meillä tosiaan päättyi ajaminen top 16, tiputtiin Fredrik Müreria vastaan sinne, pikku kontakti otin Fredrikin kanssa ja sitten toisinpäin mä edellä, niin legendaariset ja perinteiset polttoaineen loppu. Tai otti ilmaa ja rupes vakataan. Se oli aika lailla. Myyrehän sitten eteni niinkin hyvin, että se oli finaalissa Ismail Salia vastaan ja Ismail vei siinä pitemmän korrea. Ismail voitti, Fredrik toinen ja Kenneth Nornes oli kolmas. Sitten saatiin oikeastaan kisan jälkeen siinä se ahdok kohille sinne, noin 3 kiloa saatiin ahtopainetta sinne. Ja olihan se hupainen ajaa ja sitten tosiaan lauantai-iltana oli sitten tuo Breislandin finaalit ja aukastiin sieltä semmoinen rataosuus, jota ei ollut kukaan ajanut aikaisemmin ja sokkona yksi mutka vaan sinne ja pikkusen meni yli kulmaan mulla siinä, mutta pääsin kuitenkin 8. siinä lajitteluissa ja auto toimi niin valtavan hyvin, hirveä into oli ajaa, mutta rata-aika loppui sinne lauantaina. Ei muuta kuin sunnuntaina aikaisten ylös ja heti radalle sinne
tahkomaan rataa ja renkaita meni kyllä vaikka kuin paljon, kun oli tosiaan niin mahtava. Mahtava kerrankin ajaa ehjällä autolla, joka toimii. Tosiaan päästy sitten sinne Breslandin finaaliin, kun loppuaika. Meillä piti lähteä puolelta päivin Tukholmaa kohti.